Moikka moi kaikki ja terveisiä täältä Keravalta. Tänään mä haluaisin kertoa teille vähän FN Groupista ja siitä, minkä takia mä tykkään FN Groupin tuotteista. Ihan ekaksikin se, että tuotteita ei ole eläintestattu ja tuotteissa on käytetty aitoja luonnon raaka-aineita, on mulle yksi tosi tärkeä ja merkittävä asia. Lisäksi FN Groupin tuotteet on eurooppalaisia tuotteita, joiden valmistuksen ei ole käytetty lapsityövoimaa. Tämän lisäksi vielä tuotteet sisältää aitoja mineraaleja, aitoa parfyymiöljyä, ei allergeenejä ja toi parfyymiöljy varsinkin tuoksuissa on musta hyvä, koska se ei aiheuta migreeniä. Hinta-laatusuhde tässä vaiheessa, kun mä kerroin, että ei ole eläintestattu, eurooppalaisia ja vielä, että nämä tuotteet on riittoisia ja esimerkiksi hajuvesipullot tyylikkäitä. Ihan oikeasti. Voin näyttää tästä esimerkin. Mulla on tässä pari tuoksua. Mun mielestä on ihan tyylikkäitä pulloja. Tietty mielipidekysymyksiä. Ja niistähän ei voi kiistellä. Tai joku jos rupeaa kiistelemään, niin ihan sama mulla. Siinähän kiistelee. Mut joo, tyylikkäitä, riittosia, niin tää hinta-laatuisuuden oikeesti niin ei oo paha. Mä lähdin tähän mukaan ensin silleen, että mä tilasin tuotteita mun ystävältä. Mut sit mä ajattelin, että miksi mä en ite lähtis tähän mukaan. No lopulta mä lähdin tähän ja mä oon saanut FN Groupin kautta niin erilaisia koulutuksia ja muun muassa tietoisuutta, että miten tuotteita käytetään. No mä oon sitten pystynyt kertoa vähän mun kavereillekin, että miten käyttää tuotteita. En pelkästään, että miten käyttää FN Groupin tuotteita, vaan ihan yleisesti miten käyttää muun muassa kosmetiikkaa. Oon oppinut, miten tulisi valita hajuvesi. Ei hetken mielijutteesta, että onpa nätti pullo, vaan ihan oikeasti miten se valitaan. Oon oppinut, miksi pitää kuoria ihoa tai miksi käyttää kasvovettä. No nämä on semmosia asioita, jos on miehistä voi olla semmoinen ihan höpöpöpöpö juttu, kuoria ihoa, käyttää kasvovettä. Mut hei, real, miettikää. Mä tuun tekemään näistä vielä videon, mutta nyt mä vaan kerron niin kuin lähinnä nopeasti vähän FN Groupista. Niin mun omia lempituotteita kuorinnasta puheen ollen on FN Groupin Spa-sarjan ihokuorintaöljy ja siihen kuuluva voide. Mulla on ite niin tykkään tosi paljon persikasta. Mulla on persikan tuoksuinen kuorintaöljy ja siihen kuorintavoide. No, ei nää lopu mulla tähän. Mulla on lisäksi täällä yrtin tuoksuinen kuorintaöljy ja siihen kuuluva voide. Lisäksi vielä on kirsikan tuoksuinen voide ja Spa-sarjaan kuuluu näiden lisäksi vielä vanilja ja patsuli. Patsuli on enemmän miehillä. Ja tosiaan näitä voiteita ja kuorintaöljyä voi käyttää jaloille, vartalolle ja käsille. Tekee ihan hyvää ja tuntuu muuten sileältä sen jälkeen. Lisäksi Spa-sarjaan kuuluu kylpysuola, jota voi käyttää myös jaloille ja käsille. Vartalolle vähän hankalampaa, tietysti jos on se kylpyamme, niin sinne vaan. FN Groupilla mä tykkään myös Aloe-sarjasta. Joku mulle laittoikin kysymystä, että haluaa vähän tietoa Aloe-sarjan kasvunaamiosta. Mä joudun nyt ikäväksi sanoa, että tällä hetkellä mulla ei ole sitä kasvojen kuorinta-ainetta, mutta mä tuun se on semmonen, että mä rakastan sitä yli kaiken, niin sitä nyt tällä hetkellä ei mulla ole valitettavasti, kun olen käyttänyt sen. Mutta Aloe-sarjan kasvovesi multa löytyy ja lisäksi kasvojen puhdistusvaahto. Mut näistäkin mä tuun tekemään vielä tarkempaa videota sitten jälkikäteen.
Lisäksi yksi mitä mä käytän aika paljon ja tykkään on meikin viimeistelyspray. Eli kun on saanut meikin valmiiksi, niin sitten viimeistelee sen vaan tällä spraysuikkeella, käden etäisyydellä ja meikki pysyy paremmin. Ritsivärikin kestää paljon pidempään. Lisäksi F&N Groupilta löytyy muitakin kuin kosmetiikkatuotteita. Löytyy näytteenpuhdistusainetta älypuhelimiin, läppäreihin, tietokoneisiin. Tosi hyödyllinen nykypäivänä. Löytyy erilaisia putsausaineita. Itse varsinkin välillä saatan saada semmosia siivousintouspuuskia, niin sit tykkään näillä siivoa ja tulee oikeasti raikas tuoksu. Mutta myös näissäkään ei ole allergeenejä eikä aiheuta migreeniä. Mutta eipä näissä nyt kovin voimakas tuoksu olekaan. Lisäksi on autonputsaustuotteita ja no, multa voitte kysyä mitä kaikkea löytyy. Mutta tässä nyt oli semmosia mistä mä tykkään. Niin joo, yksi oli vielä mistä mä tykkään. Se on yksi F&N Groupin uusimmista tuotteista. Ja mä oon ite ihastunut siihen. Eli nykypäivänä kun naiset tekee meikkiä, niin käytetään hirveästi varjostuspaljetteja. Mut suurin osa naisista käyttää meikkivoiteen kaltaisia. Mä itse tykkään F&N Groupilla niin F&N Groupin varjostuspaljetista, joka on enemmän puuterimainen. Tällä saa myös hienoja luomivärejä aikaiseksi. Niin kuin huomaatte, on pikkasen käyttänyt. Mut joo, ite tykkään tästä, että jos ei oo silleen, että haluu välttämättä sen meikkivoiteen kaltaisen varjostuspaljetin, niin mutta jokainen tykkää mistä tykkää. Sellaista. Mutta tässä oli suurimmaksi hyvästä nyt tältä erää. Niin jos jäi joku mietityttää, niin mulle voi heittää kommenttia täällä. Ja sitten tuun tekemään lisää videoita ja ihan paremmin semmosia esittelyvideoita, miten käyttää näitä tuotteita. Nyt täällä minä sulkeudun tälleen omiin oloihini, niin kiitoksia.